Arvoisa ministeri, hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Suomen yrittäjien kunnallisjohdon seminaariin. Mun nimi on Kimmo Koivikko ja toimin tämän tilaisuuden puheenjohtajana ja moderaattorina. Ja noin siviilissä olen Yrittäjäsanomien päätoimittajana. Tämä tilaisuus on monella tapaa merkityksellinen. Ensinnäkin siksi, että ylipäätään ollaan Suomessa pitkän tauon jälkeen. Toisekseen sen takia, että tämä on 20. kerta, kun kokoonnumme näissä merkeissä. Ja kolmanneksi, koska teitä on lähes 500 täällä paikalla. Voidaan siis aika hyvällä omalla tunnolla sanoa, että koko kuntakentän ykkösketju on paikalla. Olkaa aktiivisia, kysykää meidän puhujilta, esittäkää heille kommentteja, niin saatte tilaisuudesta eniten irti. Tämän kahden päivän tavoitteena on antaa eväitä ja ideoita teille kuntien palvelutuotannon uudistamiseen. Lisäksi puhutaan omistajavaihdoksista, sen merkityksistä kunnille ja erityisesti onnistuneiden omistajavaihdosten. Iltapäivällä Suomen Yrittäjät julkistaa myös kunnallisvaaliohjelmansa. Mutta kuten sanottua, meillä on laadukkaat puhujat. Käyttäkää tilaisuutta hyväksi, kysykää rohkeasti, kommentoikaa, niin tilaisuudesta tulee kaikille hyvin niin kuin mielenkiintoinen ja saatte siitä parhaan irti. Ensimmäiseksi pyytäisin tänne lavalle Suomen Yrittäjien puheenjohtajan Mikko Simolin. Ole hyvä. Arvoisa ministeri, hyvät seminaariosallistujat, ärade minister, bästa seminar deltagare. Se on aina ilo ja kunnia tulla tänne Jyväskylään jo ihan siitäkin. Siltäkin pohjalta, että kun vaimo on täältä löytynyt, niin vähän katsastamaan näitä paikkoja. Ja täällähän on mitä mainioin sää. Paikat ovat kunnossa ja erityisesti täällä sisällä ainakin paikat kunnossa. Tuo ehkä tuo käytävä tänne tuolla ulkopuolella vaatii pientä korjausta vielä, mutta kuulin, että siinä on keskisuomalaiset yrittäjät panostamassa siihen 200 miljoonaa euroa, että seuraavan kerran kun tänne tullaan, niin uskoisin, että kävelemme sitten punaista mattoa pitkin. Ja erityisesti on ilo ja kunnia saada, niin kuin Kimmo tuossa alussa totesi, paikalle yli 500 kuntapäättäjää ja yrittäjävaikuttajaa. Mä tässä omassa alustuspuheenvuorossani käsittelen yrittäjyyttä siitä näkökulmasta, missä se on tänään ja mitä se tarkoittaa jokaisen kunnan ja kunnan päättäjän kannalta. Itse käytän tästä esityksestä nimiä Y-räppi, että tässä yrittäjyyttä käydään lävitse aika nopeassa tahdissa tilastoa ja sitten sitä, että mitä te kuntapäättäjät, mitä teidän pitäisi huomioida, kun teette päätöksiä omissa kunnissanne yrittäjyyden eteen ja yrittäjyyden olosuhteiden parantamiseksi. Ensinnäkin Suomen yrittäjät tällä hetkellä, me olemme Suomen elinkeinoelämän suurin edunvalvoja, 115 000 jäsentä, ja ennen kaikkea me toimimme aktiivisesti kaikissa Suomen kunnissa. Yli 400 paikallisyhdistystä tarkoittaa, että meillä on vähintään yksi paikallisyhdistys jokaisessa kunnassa. Sen lisäksi meillä on Suomen suurin toimialajärjestöverkosto mukana tässä, 52 toimialajärjestöä. Meillä on todella osaamista sekä maantieteellisesti että toimialan puolelta yrittäjien päivittäisistä arkisista asioista. Järjestö on muutenkin hyvässä kunnossa. Viime vuonna uusia jäseniä tuli vajaa 16 000, ja se on tässä taloustilanteessa todella iso luku, jos ajatellaan, että yrittäjä on kuitenkin henkilö, joka pitkälle miettii siihen, mihin rahansa laittaa. Kustannuksista pidetään tarkkaa lukua, ja kun liitytään järjestöön, niin silloin on perusteena se, että tunnistetaan ja tunnetaan järjestö hyväksi ja nimenomaan yrittäjän asiaa ajavaksi. Ja tässä kyllä oma henkilökohtainen kommentti tässä kohtaa on se, että myös te kuntapäättäjät olette osaltanne auttaneet siinä, että yrittäjäjärjestömme on kasvanut, koska kunnissa tehty hyvä yhteistyö yrittäjien ja
kunnan välillä on semmoinen, joka kuuluu kauas ja kun se tuo hyvää tulosta, niin silloin halutaan tulla mukaan siihen järjestöön, joka näitä asioita saa vietyä positiivisella tavalla eteenpäin. Me olemme työnantaja-edustajana, edustamme 52 000 työnantajayritystä ja siinäkin niilläkin luvulla ollaan suurin suomalainen elinkeinoelämän edunvalvoja. Meidän sisarjärjestömme EK, jossa on 16 000 jäsentä, tosin edustaa ehkä hiukan suurempia yrityksiä kuin meidän jäsenet, mutta kuten tässä kohta huomataan, niin PK-yrityksen merkitys kasvaa, on kasvanut ja tulee kasvamaan entisestään. Meillä on pieni huoli yritysten määrän kasvusta. Se on pysähtynyt 90-luvun laman jälkeen. Meillä on ollut tasaista kasvua vuodesta toiseen. Nyt pari viimeistä vuotta ovat pysäyttäneet yritysten määrän kasvun. Ja tämä on kyllä, jos ajatellaan valtio- tai kansantaloutta, tämä on huono merkki siitä, että ei ole rohkeutta, ei ole investointihalukkuutta lähteä perustamaan yritystä ja lähteä kasvattamaan kansantaloutta. Ja tämä on asia, johon sitten valtiovallan puolelta ja myös tietysti kuntapuolelta odotetaan lääkkeitä, että millä kansalaisia innostettaisiin, yrittäjiä innostettaisiin panostamaan, investoimaan ja luomaan uusia työpaikkoja. Yksi vääjäämätön, onko niin, että en osaa käyttää ICT-alan asiantuntija, ne osaa käyttää tätä laitetta vai eikö se toimi? Yksi vääjäämätön asia, joka vaikuttaa yritysten määrän vähenemiseen tai ainakin sen pysähtymiseen on se, että niin työntekijäpuolella kuin yrittäjäpuolella tämä demografinen muutos vääjäämättä tulee eteen. Eli tällä hetkellä työelämästä poistuu enemmän työntekijöitä kuin se tulee. Aivan samalla tavalla tulee käymään yrittäjäpuolella. Yrittäjäkenttä vanhenee ja yrittäjien määrä tulee ainakin näiden tilastojen ja ennusteiden mukaan tätä kautta vähenemään. Tässä on tilasto, kysely, joka on vuosittain tehty 2 kertaa meidän jäsenkunnalle. Ja tuolta 2006, kun katsoo, niin siellä vielä yli 71% oli sitä mieltä, että omistaja- tai sukupolvenvaihdos ei ole edessä. Ja viimeisessä kyselyssä ainoastaan 54% oli sitä mieltä. Eli selvä trendi siihen, että yhä useampi yrittäjä harkitsee sukupolvenvaihdosta tai omistajavaihdosta, eli luopumista yrittäjyydestä. Sitten suomalainen PK-yrittäjä profiililtaan, kun katsoo meidän jäsenkuntaa, niin on profiililtaan seuraavanlainen. Keskivertoyrittäjä työllistää itsensä lisäksi 7 työntekijää ja sillä on noin 1,3 miljoonaa liikevaihtoa. Mediaani on 400 ja 350 000. Kun sitä vertaa sitten suuryrityksiin, joita meitä Suomessa on noin 600, niin siellä vastaavat luvut ovat yli 800 työntekijää ja 131 miljoonaa euroa liikevaihtoa. Tuossa viimeisellä rivillä kuvataan hiukan sitä suhdetta, mitä tarkoittaa silloin, kun PK-yrittäjä, pieni yrittäjä, muutaman hengen yrittäjä työllistää yhden hengen. Niin suhteessa, suoralla suhteella mitattuna, se tarkoittaa sitä, että suuryritys samanaikaisesti työllistäisi 103 henkeä. Se kuvaa aika hyvin sitä riskinottoa ja sitä investointikynnystä, joka PK-yrittäjä on ylitettävä, kun hän lähtee työllistämään uusia työntekijöitä. Siitä huolimatta, että riski on suuri, niin siitä huolimatta me PK-yrittäjät olemme luoneet uusia työpaikkoja. Viimeisen 10 vuoden aikana kaikki uudet työpaikat, nettolisäys, on syntynyt PK-yrityksiin. 77 000 uutta työpaikkaa on syntynyt PK-yrityksiin. Se on kyllä kova luku ja se on kova tilasto ja se on siinä mielessä merkittävä tilasto, että se kuvaa sitä suomalaisen elinkeinoelämän murrosta, missä me elämme. Suuryritykset, ikävä kyllä, enemmässä määrin siirtävät tuotantonsa sinne, missä on raaka-aineet, työn hinta ja asiakkaat. Ja ne ei välttämättä sitten löydy tästä meidän lähipiiristä, vaan muualta. Työpaikkojen luonti, uudet työpaikat on jäänyt PK-yrittäjien vastuulle. Ja tämä on merkittävä asia kuntapäätöksenteossa, kun kuntien elinkeinostrategioita laaditaan,
elinkeinopoliittisia ohjelmia tehdään, niin PK-yrittäjän merkitys pitää olla siellä keskeisessä sijassa. Toinen merkittävä asia PK-yrittäjistä työllistäjän on se, että tuolla 2008-2009 laman aikana PK-yrittäjät myös pitivät kiinni työpaikoista. Siinä kohtaa, kun suuryritykset irtisanovat isojakin määriä, siinä PK-yrittäjä itse omasta selkänahastaan otti sen marginaalin, sen puskurin, piti kiinni niistä 5, 6, 15, 20 työntekijästä, halusi, uskoa siihen, että ajat paranee, ja halusi, että se porukka, joka on osaa, joka on koulutettu, jonka kanssa on totuttu tekemään töitä vastaamaan projekteista, että se pysyy talossa. Ja tilasto, jälleen tilastokeskuksen tilasto osoittaa, ja varsinkin tuolla koko luokassa 5-50 työntekijää, niin kyllä erittäin hyvin pystyttiin pitämään työpaikat. Ja tähän on pitkälti syy siihen, että vältyttiin sitä 90-luvun laman jälkeiseltä suurelta työttömyydeltä, PK-yrittäjät kantoivat vastuunsa. Ja osaltaan siihen tietysti vaikutti se, että PK-yrittäjillä oli puskureita, kiitos tämän nykyisen verojärjestelmän, oli puskureita taseessa mahdollisuus pitää näistä työpaikoista kiinni. No, työpaikkojen lisäksi on tärkeää kuntapäättäjän kannalta on se, että työpaikkojen lisäksi tarvitaan myös verotuloja. Ja tässä on esitys rahajalanjäljestä. Yrityksen rahajalanjälki, termi tulee Aalto-YS:n seminaarista, jossa keskusteltiin siitä, kuinka paljon tämmöinen startup-yritys jättää verotuloja kuntaan. Tämä aito esimerkki kahdesta yrityksestä, jotka myyvät sekä tuotteita että palveluita, niin tuotteisiin liittyviä palveluita, kuinka paljon ne ovat vuodessa keränneet veroja ja veroluontoisia maksuja ja tilittäneet ne valtiolle. 8 hengen yritys on tehnyt sitä noin 643 000 euron edestä ja tuo 13 hengen yritys vajaan 800 000 euron edestä. Pieniä yrityksiä, mutta merkittäviä veronkerääjiä ja verontulottajia valtiolla. Ja kun näitä on riittävästi kunnassa, niin kyllä voisin sanoa, että semmoinen kunta, joka pystyy houkuttelemaan tämän tyyppisiä yrityksiä, niin voi varmasti hyvin ja pystyy rakentamaan omia hyvinvointipalveluitaan näiden yritysten tuottamien verotulojen varaan. Sen lisäksi tietysti nettopalkat, jotka maksetaan työntekijöille, kuntalaisille, ne tuottavat lisää verotuloja ja tuottavat lisää liiketoimintaa ja yrittäjyyttä kuntiin. Eli viesti on, että pienistä PK-yrittäjistä kannattaa pitää huolta, niistä kannattaa kilvoitella, niitä kannattaa yrittää saada sinne kuntiin pyörittämään sitä kuntien elinkeinoelämää. Sitten lopuksi yhteenvetona yrityksen, mitä yritykset kunnille merkitsevät. Ja niin kuin tuossa edellä tuli sanottua, niin tulojen kasvattaminen, kunnan verotulojen kasvattaminen, se perustuu siihen, että elinkeinopolitiikka on kunnossa, pienet PK-yritykset tulevat, viihtyvät ja kasvavat kunnissa ja sitä kautta luovat työpaikkoja, verotuloja. Tässä kuntauudistuksessa, jossa Suomen Yrittäjät on jättänyt tai ei ole ottanut sen kummempaa kantaa kuin todennut, että pienikin voi olla tehokasta ja kuntien rajoista pitäisi päättää siellä, missä se tuntuu, eli kunnissa. Niin tähän voisi lisätä, että kun kuntien rajoista päätetään, niin oikeastaan niin olennainen asia on se, että ne elinkeinopoliittiset mahdolliset uudet kunnat ovat toimintakykyisiä. Se elinkeinopolitiikka on ohjaava tekijä kuntien kokoja mietittäessä. Ei kannata lähteä siltä pohjalta, että kustannukset olisivat se oleellinen tekijä kuntien rajoja mietittäessä, vaan kyllä se on se tulot, se kakun kasvattaminen, se kakun tekeminen pitää olla se ohjaava tekijä. Tämä on meidän yrittäjien vankka näkemys. Toinen asia kuntapäättäjille, kun mietitte yrittäjyyttä kunnissa, on se, että me haluamme kuntiin kilpailut, terveet markkinat, joissa on useita palveluntuottajia, jotka kilpailevat keskenään laadullisesti ja hinnallisesti. Me emme halua tilannetta, että kunta omien
osakeyhtiöittensä tai liikelaitostensa kanssa lähtisi kilpailemaan niille alueille, missä on jo valmiit yksityiset markkinat. Tämä on sen verran pieni. Meillä on aika rajalliset markkinat, ja näihin markkinoille kannattaa mieluummin rakentaa kunnan hyvän ostokäyttäytymisen kautta toimivat markkinat, kuin että kunta itse lähtisi niitä rakentamaan. Ilman PK-yrityksiä ei jatkossa kunnissa ole elinkelpoista liiketoimintaa. Muistakaa, päätöksenteossa PK-yritykset on se osa tällä hetkellä suomalaista elinkeinoelämää, joka kantaa ison vastuun työpaikoista, verotuloista, ja sen merkitys tulee jatkossa kasvamaan. Näillä sanoilla toivotan vielä kaikki kerran tervetulleeksi. Welcome. Kiitos. Kiitos, Mikko.